Jalasjärven keskustassa Kolmostien tuntumassa kohoaa tuulimylly ja jyhkeä viljamakasiini. Siinä on museon mäki. Lukuisat muut rakennukset ja niiden esineistö ovat tallentaneet menneiden sukupolvien historiaa, kertomuksia ihmisten asumisesta ja elämästä ja siitä, miten esivanhemmat muovasivat paikallista eteläpohjalaista elämänmuotoa, tapoja ja perinteitä. Menneisyys ei ole kadonnut, vaan sulautuu nykypäivään ja tulevaisuuden eteläpohjalaiseen kulttuuriin. Lammin tila oli olemassa jo 1500-luvulla. Väestön kasvaessa kantatila jaettiin myöhemmin useiksi itsenäisiksi tiloiksi. Raholammin 1700-luvulta peräisin oleva talo sijaitsi Lamminjärven tuntumassa, lähellä Jalasjärven nykyistä kirkkoa. Lamminjärveä kutsuttiin aikoinaan Raholammeksi, mistä juontuu talon nimi. Talo toimi myös kestikievarina, matkalaisten majapaikkana, jossa sai yösijan ja aterian sekä itselleen että hevosille. Nykyisin se on Jalasjärvi-seuran ylläpitämän Jalasjärven museon päärakennus. Perimätiedon mukaan rakennuksessa on vielä jokunen hirsi alkuperäisestä 1700-luvulla rakennetusta talosta. Raholammin talonpoikaistalo on kaksikerroksinen eli kaksifooниnkinen tuparati. Seudun talonpoikaistaloissa pohjakaava oli 1800-luvulla eri taloissa hyvin samantyylinen ja huonekalujen sijoittelu tuvassa noudattaa samaa kaavaa. Eteläpohjalaisten talonpoikaistalojen pihapiiri oli suorakaiteen muotoinen umpipiha. Pihapiiriä reunustivat ulkorakennukset, kuten luttiaitta, navetta, talli, liiteri sekä joskus toinenkin asuinrakennus, syytinkitupa, jossa asuivat vanhaisäntä ja emäntä. Sauna, riihi ja paja sijoitettiin hieman kauemmas pihapiiristä tulipalon vaaran vuoksi. Museonmäellä on useita entisajan asuinympäristöön kuuluneita rakennuksia, joiden käyttötarkoitus ja esineistö valottavat sitä, millaista menneiden sukupolvien elämä oli. Kaksiosainen ovi on nimeltään susiovi. Pelättiinkö siis entisaikaan susia niin paljon, että rakennettiin kaksiosainen ovi? Tämä ei riitä selitykseksi. Kun yläovi on auki ja alaovi kiinni, pikkulapset eivät pääse eksymään huomaamatta pihalle. Pihalla kuopsuttelevat kanat ja isommatkin kotieläimet puolestaan eivät pääse talon sisälle. Tupa näyttää suurelta ja tilavalta. Oven suussa vasemmalla puolella on takka leivin uuneineen. Talon emäntä valmistaa ateriat takassa ja leivinuunissa. Takka myös lämmittää tuvan ja tuo sinne valoa. Keittovälineitä säilytetään takan viereisen ikkunan alla olevan patapenkin eli pata-arkun sisällä. Takkamuurissa on kannatin eli tantari, jonka varassa kääntyy kraaku rautapadan ripustamista varten. Toisinaan pata laitetaan hiilustalle kolmijalan varaan tai käytetään kolmijalkapataa. Tärkeä kaluste on tuvan katorajassa, nimittäin leipähäkit, joissa kuivuvat ruishapanleivät. Kaappikellon paikka on peräkamarin oven vieressä. Toisessa oven suunurkassa on kaksikerroksinen sänkyrati eli korkoussänky. Verhot eli etehittet kätkevät taakseen vuoteet. Pöytään katetaan kivifarit eli savikulhot, ainakin yksi molempiin päihin pöytää. Näistä yhteisistä astioista ruoka syödään omalla puulusikalla, joka nuollaan puhtaaksi ja pistetään talteen lusikkahaukkaan. Maaseudulla varakkaimmissa taloissa posliiniastiat yleistyvät 1800-luvun loppua kohden. Puuastioita talon miesväki valmistaa tarpeen mukaan. Isoissa taloissa tuvan seinällä saattaa olla useita kaappeja,
joista pienemmät ja vaatimattomat ovat renkien omia kaappeja ja isännällä on isompi ja koristeellisempi seinäkaappi. Vuodenkiertoa seurataan almanakasta. Almanakkaa ja luontoa tarkkaillen ennustetaan säätä. Juhlapyhiin ja merkkipäiviin liittyy sananparsia, joiden avulla muistetaan, milloin pitää kylvää siemenet, korjata sato ja suorittaa tietyt työt. Naiset karstaavat lampaanvilloja, kehräävät niistä lankaa ja kutovat kangaspuissa vaatekankaita. Vuosittain taloon saapuu suutari valmistamaan pieksuja ja tarvittaessa seppä kengittämään talon hevoset. Tässä näytti syntyvän torpan kontrahti. Se on vuokrasopimus. Torppari on viljelijä, joka vuokraa osan isännän omistamasta päätilasta. Vuokra suoritetaan enimmäkseen tekemällä sovitut työpäivät isännän tilalla ja lisäksi toimittamalla vastineeksi omia maataloustuotteita tai muita palveluksia. Maanviljelyn ja karjanhoidon ohella harjoitettiin sivuelinkeinoja, esimerkiksi tervanpolttoa ja puutavaran myyntiä omista metsistä. Maaseudun ihmiset vaurastuivat ja heillä oli käytössään enemmän käteistä rahaa, jolla saatiin hankituksi tavaroita kauppiailta ja käsityöläisiltä. Elintason nousu näkyi monin eri tavoin. Lapsikuolleisuus väheni ja väestö kasvoi nopeasti. Vuoteen 1880 saakka kauppapuodin perustamiseen maaseudulle piti anoa lupa lääninhallitukselta. Kun kauppojen perustaminen helpottui, useampi kauppa aloitti toimintansa kaupunkien ulkopuolella. Salomon Hongisto, joka myöhemmin sai talousneuvoksen arvonimen, aloitti nuorena kaupanteon 1800-luvun loppuvuosina ja perusti maakaupan Ilveskylään 1900-luvun alussa. Oman kylän kauppiaalla on tarjolla monipuolinen valikoima, myös ulkomailta tuotuja erikoisuuksia. Tavaraa myydään kappaleittain, pituusmitan, tilavuuden ja painon mukaan. Löytyy kahvinpapuja, teetä, mausteita, piipputupakkaa ja säilykkeitä peltirasioissa. Naiset ostavat lyhyttavaraa, eli erilaisia ompelutarvikkeita, nauhoja, nappeja, solkia ja neuloja. On hevostarvikkeita, saappaita, päällysvaatteita, kaikkea mitä asiakas saattaa toivoa. Lasten tekee mieli makeita nekkuja tai toppasokerin palaa, jonka kauppias murtaa irti sokerisaksilla. Näin voi käydä, kun lompakko jää kotiin. Kauppias merkitsee mustaan kirjaan summan, jonka asiakas jäi velkaa.
Maaseudun väestö vaurastui 1800-luvun loppua kohden ja myös käteistä rahaa oli enemmän käytössä, oli mahdollisuus hankkia tavaroita ostamalla. Jalasjärveltä käytiin 1800-luvulla rannikon kaupungeissa kauppa-asioilla. Kaupanteon lomassa jutustellaan pitäjän viimeisimmät kuulumiset. Kauppa-asioille lähdetään ajan kanssa, onhan samalla tilaisuus tavata tuttuja ja istua vaikka hetki kaupan portailla tarinoimassa. Kauppa lopetti toimintansa vasta vuonna 1971. Perikunta lahjoitti kaupan Jalasjärven museolle. Talossa on pyykkipäivä. Jalallinen pyykkisaavi on nostettu ulos saunan eteen. Piiat kantavat vettä kaivosta, läheisestä joesta tai järvestä. Vesi lämmitetään saunassa. Vaatteita hangataan saippuan kanssa pyykkilautaa vasten, jotta lika irtoaa. Erityisen pinttyneet vaatteet kurikoidaan. Ensin ne kastellaan ja saippuoidaan ja sitten vaatemyttyä hakataan puisella kurikalla penkin tai rantakiven päällä, kunnes lika viimein irtoaa. Välttyäkseen raskaalta veden kantamiselta piiat huuhtovat pyykin läheisessä rannassa. Talvella pyykki huuhdotaan avannossa. Jos suomalaisilta kysyttäisiin, mikä on suomalaisin rakennus, niin vastaus olisi arvatenkin sauna. Eränautinta-alueille, missä aikaisemmin oli käyty metsästämässä ja kalastamassa, alkoi muodostua pysyvää asutusta 1400- ja 1500-lukujen taitteessa. Tämän eräkaudeksi sanotun ajanjakson loppupuolella alkoi syntyä uudisasutusta myös Etelä-Pohjanmaalle. Ensimmäinen rakennus, jonka uudisasukkaat pystyttivät uudelle asuinpaikalle, oli savusauna. Savusaunassa asuttiin aluksi ensimmäinen vuosi ja joskus toinenkin, ennen kuin varsinainen asuintupa valmistui. Saunan ainoa käyttötarkoitus ei ollut kylpeminen, vaan se on monikäyttöinen rakennus. Saunan lämmössä voitiin kuivata viljaa, ellei ollut mahdollisuutta rakentaa tai käyttää riihtä. Samaten vaatekankaiden kutomista varten kasvatetut pellavat kuivuivat lauteilla. Isoimmissa taloissa saattoi olla erikseen palvisauna sekä mallassauna, mutta samaa savusaunaa käytettiin myös lihan savustamiseen ja kaljamaltaiden imellyttämiseen. Savusaunassahan ei ole savupiippua, vaan savu poistuu ovesta sekä seinässä olevista aukoista, räppänöistä. Kun kiuas on riittävän kuuma ja puut palaneet, sauna on huolellisesti tuuletettava raikkaaksi, ettei sinne jäisi hengitykselle vaarallista häkää, hiilimonoksidia, joka korvaa verenkierrossa hapen. Talvella liotetaan kesällä sidotut, kuivatetut vihdat pehmeiksi vesisaavissa ja kieriskellään lumessa löylyjen välissä. Syöpäläiset, kuten täit ja kirput, häädetään tukasta ja vaatteista ja sairauksia parannellaan saunoen. Pahimpia vaivoja ja kolotuksia hoitamaan saunaan kutsutaan kuppari, joka imaisee sarvien avulla pahan veren pois. Saunassa tulee käyttäytyä siivosti. Kaikenlainen remuaminen ja huono käytös on ehdottomasti kielletty. Esivanhemmille sauna oli lähes pyhä paikka. Suomessa lapset ovat syntyneet saunan lämmössä vielä pitkälle 1900-luvulle saakka. Kun elämä päättyi, vainajat pestiin saunassa ja puettiin kuolinvaatteisiin. Museonmäen savusauna on peräisin Hirvijärven kylän Koivikon talosta. Ilman laastia ladottu luonnonkivikiuas sijaitsee ovensuussa vasemmalla suoraan maapohjalla, vain oven kohdalla on lankkulattia. Tässä saunassa ei ole muuripataa veden lämmittämistä varten, vaan korveissa eli puusaavissa oleva vesi saadaan lämpiämään pudottamalla sinne kuumia kiviä. Oviaukko on tarkoituksella matala, koska lämmin ilma nousee ylöspäin ja näin lämpö pysyy tehokkaammin sisällä.
Museolle jäi vielä monta tarinaa kerrottavaksi.